Iskä! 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 No mitäs nyt, poika? Milloin me lähdetään täältä mökiltä? Kuinka niin? No ku... Täällä on ihan hirveästi hyttysiä. Kuules, poika! Hyttyset ovat hyttysiä. Ne kuuluvat mökille. Yksi iso paarma seuraa mua koko ajan. Eihän meidän mökillä paarmoja ole. Iskä! Mikä kumma mahtaa nyt olla hätänä? Hetkonen! Meidän on pakko lähteä täältä heti huomenna!